Hei, olen Risto Karojärvi, Adexin jäsen helmikuusta 2016 lähtien. Adexin jäsenillä on oma nettitoimisto, Adexin nettitoimisto nimeltään Exoffice. Tällä videolla käyn sen tärkeimpiä toimintoja läpi. Toimistoon päästäksesi mene sivulla adex.com. Aukeaa Adexin sivu, josta valitset valikosta Exoffice. Tulee kirjautumissivu. Kun uusi jäsen kirjataan, niin yleensä saman tien hänet rekisteröidään myöskin Exofficeen. Ellei sitä ole, sen teko tapahtuu seuraavasti. Valitaan tästä Register for Adex Exoffice. Annetaan sen uuden jäsenen Adex ID, painetaan Continue ja sen jälkeen annetaan 2 kertaan valittu salasana. Salasanassa pitää olla 8–15 merkkiä, vähintään 1 kirjain ja vähintään 2 numeroa. Kun nyt kirjaudun valmiilla tunnuksilla tänne sivulle, niin annetaan tähän kirjautumiskohtaan oma ID, valitaan Next, annetaan oma salasana ja painetaan Login. Aukeaa oma Exoffice-sivu, josta nähdään ID ja nimi ja taso, jolla on tällä hetkellä. Sivun vasemmassa reunassa rullaa informaatiota, joka koskee sinua jäsentä. Ensinnäkin kerrotaan, että mihin asti olet aktiivinen. Ja sitten kerrotaan, mikä on seuraavan autodelivery-tilauksesi päivä ja paljonko siinä on pisteitä. Sen jälkeen on lisää informaatio, esimerkiksi tässä, joka vaihtelee. Tässä tapauksessa kerrotaan, että yksi uusi jäsen on liittynyt tiimiin 7 päivän aikana. Kun sitä klikkaa, saa sen uuden jäsenen tiedot näkyviin. Klikkaamalla uuden jäsenen ID:tä, niin saa vielä lisää informaatiota. Tässä kyllä kerrotaan myöskin, että 8 jäsentä ei ole suorittanut tilausta 60 päivään. Ja sen lisäksi nähdään viikon pisteet. Minulla näyttää olevan pisteitä ainoastaan linjassa 2, jossa on 4300 pistettä. Lähempänä yläreunaa on 5 tällaista pyöreätä pikavalintapainiketta, jotka kaikki ovat tärkeitä. Shopping cart, kun se valitaan, niin päästään tekemään uutta omaa tilausta. Tästä hyväksytään tai vaihdetaan tätä haluttaessa sitä. Ja päästään sivulle, josta löytyvät sitten kaikki tuotteet. Palaan Exofficeen painamalla Exoffice tuolta yläkulmasta. Kolmantena pikavalintana tässä on autodelivery, eli nähdään oman autodeliveryn tilanne.
Tässä nähdään sen oman autodeliverin käsittelypäivä, tästä 28. tammikuuta. Ja autodeliverin pisteet on 270 pistettä ja hinta näkyy myöskin sekä tieto, että minä olen aktiivinen. Ja alapuolella näkyy autodeliverin sisältö ja toimitusosoite. Jos halutaan muuttaa autodeliverin sisältöä, sitten silloin valitaan tämä kynänkuva tässä kohdassa edit. Tai jos halutaan poistaa autodelivery, valitaan tätä roskakorin kuvaa. Jos halutaan tehdä uusi autodelivery, niin valitaan tämä teksti täältä alareunasta, Create New Autodelivery. Palataan taas varsinaiseen X-Officeen etusivuun. Toisena tässä pikavalintarivistössä on New Rep, eli uuden jäsenen tai asiakkaan kirjaaminen. Valitaan ensin maa, sitten valitaan, kirjataanko uutta jäsentä vai etuasiakasta. Sitten näkyy sponsorin nimi. Tämä voi tästä vaihtaa, jos tekee kirjaamisen jonkun muun puolesta. Ja täällä voidaan valita alempana sitä, että mihin ne organisaatiossa uusi jäsen sijoitetaan. Ja sen jälkeen painamalla Next mennään eteenpäin. Ja sen jälkeen annetaan seuraava vaihe on yhteystietojen antaminen. Valitaan, annetaanko yksityishenkilön vai firman yhteystiedot, annetaan osoite, puhelin ja sähköposti. Nimi, syntymäaika. Syntymäaika tarvitaan sen takia, että voidaan varmistaa, että uusi jäsen on 18 vuotta täyttänyt. Voidaan liittää toinen, esimerkiksi puoliso, samaan jäsenyyteen. Ja taas Nextillä mennään eteenpäin. Tästä pääsee myöskin palaamaan takaisinpäin, kun valitsemaan Previous. Sen jälkeen mennään seuraavaan kohtaan, jossa valitaan aloituspakkaus. Sen jälkeen alakarte, siellä voidaan lisätä tilaukseen pakkaukseen sisältämättömiä tuotteita. Sen jälkeen tehdään autodelivery-tilaus. Sitten katsotaan kaikki tiedot läpi, että onko ne ok. Ja lopetusvaiheeseen. Ja näihin viimeisiin vaiheisiin sisältyy myöskin se, että annetaan maksutiedot, maksukortin tiedot. Annetaan takaisin. Dashboard on paikka, josta löytyy tiettyjä tietoja omasta toiminnasta. Ensimmäisenä täällä näkyy oma organisaatio, eli kaikkien niiden tietoja, jotka ovat alapuolella olevissa tiimeissä.
aktiivisten kokonaismäärä, etuasiakkaiden määrä ja niin edespäin. Aktiivisten etuasiakkaiden määrä, uudet jäsenet, ostaneet jäsenet, millä tasolla jäsenet ovat. Mennään sitten alaspäin ja näkyy autotilaus, syklin tiedot. Minun autotilaukseni on mennyt tällä viikolla 1, 270 pistettä, josta 100 pistettä meni aktiivisuuteen ja 170 jäi sitten palkkion maksuun. Sen lisäksi tiimissä oli lisäksi 101 pistettä, yhteensä 271 pistettä. On tietokone sitten sijoittanut sillä tavalla, että saa niistä mahdollisimman suuren palkkion. Ja täällä näkyy kirjausviikko, aktiivisuusviikko. Nämä viikot on koodattu eri väreillä. Minun aktiivisuusviikkona on aina sininen viikko. Eri väriset viikot kalenterissa saa näkyviin tästä 4-week rolling calendar kohdasta. Ja tässä on sitten viikon tilanne, kokonaistilanne. Viikolta 1 on jäänyt, linjaan 2, 3800 pistettä, linjaan on tullut 439 uutta pistettä ja kokonaispistemäärä tällä hetkellä 4311. Ja näillä luvuilla, kun on ainoastaan yhdessä linjassa pisteitä, niin palkkiota ei ole tulossa. Sitten Team Lead-bonuksen tilanne. Team Lead-bonuksen tilanne näkyy täällä alapuolella. Team Lead-bonus edellyttää, että on 4 itse rekrytoitua aktiivista jäsentä. Minulla ei ole näin montaa, joten en ole saamassa Team Lead-bonusta. Palataan taas takaisin. Ja 5. tärkeä kohta tässä on tämä library, kirjasto. Täältä löytyy huomattava määrä infoa Arexista. Valitsemalla filttereitä voi vähän jakaa sitä, vaikuttaa siihen, miten paljon, mistä asiasta saa tietoja. Nyt näkyy kaikki tiedot, audiot, videot, palkinnot, palkkiojärjestelmä, kysymykset, toistuvat kysymykset, lomakkeita, markkinointia, julisteita, hinnastoa. Meidän hinnasto on tässä ensimmäinen EU Price List englanninkielisenä. Ja sitten tuoteinformaatiota runsaasti sekä koulutusaineistoa. Kannattaa tutustua. Palataan takaisin Exofficeen. Muutama muu kohta vielä, tärkeä kohta. Kohdassa Shop on, kun katsotaan tuolta alakohtaa, Order History, niin täältä nähdään koko oma tilaushistoria. Yksittäisen tilauksen numeroa napauttamalla, niin saadaan sen tilauksen tiedot näkyviin. Sitten Account Settings. Täällä on
henkilökohtaiset tiedot, joita voi täydentää tänne. Oma nimi, puolison nimi, lempinimi, osoitetiedot, puhelinnumero, tiedot, sähköposti. Toisekseen täällä Account Settings-kohdassa on salasanan muuttaminen, jos haluaa sitä muuttaa. Täytyy tietää vanha salasana sekä antaa uusi 2 kertaan. Ja vielä tärkeä kohta, Payment Information, maksutiedot, eli tänne annetaan pankkitiedot, mille tilille haluaa palkkionsa saapua. Pankin maa, tilin haltijan nimi, tilin IBAN-numero ja pankin nimi. Vain nämä tiedot tarvitaan. IBAN näytetään salattuna, joten numero ei kerro mitään kenellekään katsojalle. Ja vielä yksi kohta. My Business-kohdassa löytyy informaatiota. Sellainen kohta kuin Boss. Täällä on suuri määrä koulutusvideoita, tosin englanninkielisiä kaikki. Ja näitä, jos vaan englanninkieli vähänkään taipuu, niin kannattaa katsoa. Ja kun kaikki on nähty tästä, niin sen jälkeen valitaan Log Out, poistutaan toimistosta. Adexin kotisivulla on myöskin tällainen kohta kuin Insight. Sitä kannattaa myöskin käydä katsomassa. Täällä löytyy erittäin paljon tietoa Adexista, Adexin toiminnasta, tuotteista. Ja täällä on myöskin haku, jossa voi hakea haluamajan tietoa. Ja viimeisenä kohtana täällä Adexin kotisivulla löytyy tällainen kuin Cart. Ja kun on etuasiakas, niin etuasiakas menee sisään, ei mene sisään kohdasta X-Office, vaan menee kohdasta Cart. Valitaan alue. Euroopan unioni ja sieltä Suomi. Ja etuasiakas pääsee sitten ostamaan haluamansa tuotteet. Kaupassa toiminta on täysin samanlaista kuin jäsenellä. Kiitos.